Sulle antaa potkuja. Ei se halua kauas mennä. Tykkää tässä, kun me ollaan. Niin, katsotaan. Tykkää täällä olla, kun on yleisöä. No. Mikä on homman nimi? Puhittiko se sielläkin? Noniin, hoplaa! Ja loppui kunto jo. Hoplaa! Noi! Oo, vauhdikas talliin meno. No niin, isot se ei sovi tähän kameraan. Kun ei voi zoomata tällä. Pompi, pompi. Pompi, pompi. Joku sillä vätyy. Nyt loppuravit. No niin, pitäisikö Papparaisen vähän rennosti ottaa tämä loppu? Ja vätyy. Ui, kun sitä kääntyy nopeasti. No niin. Oliks kiva? Oliks kiva? Sitten jaksaa taas nukkua. Niin. Iltapurhe. Tämä on se iltahepulivissa. Joo. Ja puukku. Nyt ei ole vettäkään enää, kun vietiin kuppi pois. Kyllä se karsinassa. Oi että. Ootpa sinä söpö. Ei se ole vaaraksi, jos puhut. No ei, mutta kun se näkee, että se haluaa juomaan. On siellä tallissa vettä. Me Se tali. Ei rännä ravva. voit näin pyytää sitä sinne. Mosse! Meppä Riikan perään. Meppä käy tallissa juomassa. Kävikö sulle jotenkin? No mä tiesin, ettei se vielä ollut valmis. Nyt sä sait rauma. Eikä saan. Oliko vähän liikaa vielä virtaa? Ei mennä vielä talliin. Oi. Tuoppa se vesiastia, niin se kuitenkin voi juu. Jaa. No se saa juua sitten, kun se sinne menee. Kyllähän mä tiesin, että sinä hoppaa. Kolina vaan kuuluu, kun pyörähettiin. Joo. Mulla on jano, mä tiedän sen. Joo niin. Taas käyty tallissa juomassa. Mm.